No taidan panna tuohon ikkunan kiinni, niin sinne Vaan vai. kolisee niin kovin. Tuulihan tuolla kohisee. Joo. Olenko minä kovin häiriöksi näin saunapäivänä tässä? Mitä ei sukaan tehdä ole mitään kiirettä saunapäivään. Iltasillahan ne toisetaan, siinä onkin toisten vuoro lämmittää saunaakin tuossa, niin eihän nyt ole mihinkään. No, 5 se alkaa olla. Mihinkään ole kiireitä tietenkään, niin mihinkään sitten menet ajatta Helsinkiin vai mitä? Mä oon Raahessa ollut yötä. Niin, joo. Sitä on tullut reisattua sitten aivan kuinka paljon tänä kesänä taas. No ei nyt vielä sen kummempaa. Mä Helsingistä tulin tänne Merijärvelle ja... Niin, että tämä kierros vai? Niin. Joo. Täältä meidän pitäisi mennä Kalajoelle sitten. Joo. Näitä samoja asioita. Joo. Joka puolelta vähän kysyä. Aivan niitä maakunnan kuulumisia. Ja niitä pitäjän parhaita näytetään tuolla telekkarissa samoin ja laulatetaan. Ja niitähän oli näitä sisämaan, mitä niitä oli, oliko tämä Mennalauantai? Siellä oli huparia juttuja niillä. Joku pätkä, niin. Niin tämä ei tule ratioon. Niin. Tämä menee sinne arkiston kätköön. Niin, tietenkin tämmöiset menee, tietenkin kun ne kokoelmia niistä vain suunnittelee, että aivan niin kuin maakuntain kuulumisia ja semmoisia tilastotietoja. Niin kai. Joo. No onko tuota hernettä täällä viljelty? No täällä ei ole, kun pitää niin kuin lapsille vähän joku penkkeillä viljelee, niin sitä ei ainakaan niin kuin rehuhernettä pitävät, mutta ei niin kuin ruokaherneen mallia. Täällä ei paljon monikaan pidä. Eikö ennen maailmassa? Ennen vanhaan ne joku oli kai pitäneen niitä, niin ne sanoi, että oli niillä enempikin ollut, vaan nykyään ne ei hernettä näytä pitävän täällä päin muuta kuin sekuuliin panevat ja nuo karjanrehuksi, niin kuin meilläkin tuossa näkyy olevan nättipalainen, niin kauniisti kukkii, niin lehmille ottoriksi antavat. Sitten saa sen palakkiona sitten lehmään kautta takaisin parhaiten. Niinhän se on. Mutta ei niin kuin ihmisravinnoksi, niin ei ne täällä päin nykyään enää hernettä näitä kukkaan pitävän. Se on kumma, että se on hävennyt niin. Eikä heinän siementäkään muuta kuin niin omiksi tarpeiksi paljon muuta. Monikaan täällä, sekin on niin valtava. No on niin tässä niin kuin karjattomat taloudet tässä Tiliverää korkeassa tuossa, niin näkivät Timo T-paikat heittävät ja puivat puimurilla myyntitarpeisiin. Vaan sekinhän tuo näyttää olevan niin valtavaa, että niillähän ei ole kai kohta hintaan. Tähän oli tietoja, että niitä on hirveästi jää myymättä ylivuotiseksi hankkijalla heinänsiementä. Muistatteko sen ajan täällä päin, kun ei kylvöheiniä ollut ollenkaan? Muista. Eihän niitä ollut kylvöheinää, kun pellon pyörtänöitä niiteltiin nurmiksi. Ja sarka 2 pahasti oli ryynikaurojakin. Kauraakaan ei viljelty enempää. Joo. Mistä se heinä saatiin? Heinäkin on enempi vielä kuin nykyään. Luonnonnevolta. Ne raivasi yökunnissa tuolla luonnonnevoja. Oletteko ollut mukana? Niitä oli kulokoita, joo. Olin minä 10-vuotiaasta olin tuolla mökillä, kun meillä oli iso niitti tuolla ratan varressa. Niin 10-vuotiaasta piti olla saikkaamassa muassa. Ja pitkä matka vielä kulkiakin. Muistan monasti, niin kyllä se oli väärä niska lähteä, kun aamulla herätettiin aikuisin mukaan ja sääsket söi kuumana kesäyönä mettäpolkua, kun lähdettiin rämpimään. Vaan että se oli mentävä eikä auttanut juristeleminen heti pienestä pitää. Sitä niiteltiin, oli vikaatekin vielä ja sitä piti niittää niittomiesten muassa niin kuin ainakin. Ja semmoinen pensikkoniittikin vielä oli, niin siihen tuli aina semmoinen pensaan kolo, minä muistan sitä aina
juostiin sen kolon läpi, että pysyttiin paremmin muassa, kun ei jaksettu niittää täyttä etua muuten. Semmoista se oli se leekaamista, se oli se heinähomma. Ne vetelölle nevolle se tehtiin heinä. Kuinka se kuivattiin? No sitähän naiset veteli sitten haravalla semmoisiin luoko-ossiin tavallaan jäljissä ja sitten kun poutailmaa oli, niitä karhottiin siinä ja poutaa oli niin kuin huomenna, siitä kannettiin lattoon. Joo. Kannettiin? Joo, ne tehtiin takolle semmoisille 2-3 lavota otti nainen ja nosti semmoiseen läjäseen ja takkavihta oli miehillä ja se pistää suhautettiin sieltä alta se takkavihta ja nainen nosti sen selkään ja silloin sillä lähettiin. Semmoinen se oli konsti. Mitä ei vaivattu hevosia kokuaan kovillakkaan mailla, kettoillakkaan. Eli se oli kesäkaudet hevoset laukkasi tuolla kankailla ilman. Kaikki tehtiin väellä ja voimalla. Kyllä se oli hullua. Minkälainen se takkavihta oli? Se oli semmoinen 2 syltää pitkä, semmoinen pihilaasta selkä tehtiin ja väännettiin vihtasta sitten se hankki ja siinä nappula siinä hankin päässä, niin toinen otti siitä vastaan ja kiristettiin se ja takantekijä nakkasi selkään ja hartioille mies otti ja silloin se lähti kävelemään. Joo. Kuinka ne siinä pysyisi nämä? Pysyihän ne. Kato, kun se lappoilla otettiin, niin sievään lappoon se ensinnä se luja lavo ja se nostettiin se lavos sitten 3 lavotta vankkaa, niin harava mies sen, niin ne pysyi, ei ne särkyneet milloinkaan, vaikka ne oli lyhyviä mutuheiniä. Se olikin kumma, että se oli niin. Se kävellä hyssyttää piti miehen melko pitkästi, pitkät kantomatkathan ne oli nevolla. Ei se särkynyt. Sillä lailla niitä koottiin. Mitä hihasta oli? No ei se ole mitään joutuisaa. Kyllä se pitää tietää, että ei se ole joutuisaa. Yksi mies niitä kerkesi kannella ja oli 2-3 siihen harava miestä ja takantekijää sitten. Niin yksi mies niitä kanteli aina. Niin. Joo. No niin, paljonhan sitä kantoi, kun se oli kuivaa. Joo, kuivaa heinää paljonhan sitä kanteli ja joutuisa kävelijä, joka oli niin. Sehän kanteli pian lavon täyteen heiniä. Joo, kyllä se kävi, kun siihen tottu kerran ihminen, niin ei sitä kummempaa saanut kaivatakaan. Tämä teki niin kuin työtään kaikki. Ei sitä kukaan sanonut, että ei tästä mitään tule. Eikä kukaan laiskutellut eikä olisi pois lähtenyt mitään. Kyllä ne tyytyväisesti ne kaikki teki. Oli omaa väkiä, eli kylän väkiä niityllä, niin kyllä se oli niin. Yksituumasta se oli ihmiset silloin aikana. Oikeinko siellä oltiin yötäkin? Paikon oli pitillä niitä pitemmillä matkoilla niin yökunnissa lavora yötä. Joo. Mitä siellä syötiin? Siellä syötiin ja puurua keitettiin ja kahvivehkeet oli matkassa ja kaikki. Aivan. Se oli aivan niin kuin kesämajalla ollut ja oli syöpäläisiä ja sääskejä. Kyllä. Kyllä minä muistan monasti. Kyllä sitä oltiin tuolla Kallionnevalla Revolla puolellakin, niin sielläkin oli ulkoniitty muuan. Kyllä siellä piti olla vain. Ja sadeaika, kun se sattui sitten, niin se oli pisteli vihaksi. Kun sitä ei kerralla päässyt erilleen, niin sitä aina piti olla niitä liikoja luokoreisuja sitten. Joo. On niitä ollut vastuksensa silloinkin aikana. Eikä ne lehmät osanneet nurmeja kaivata silloin aikana. Eikö niillä olutiakin annettu? Olkiahan ne syötti, kun ne rukkikin puitiin riihellä. Pitkiä suortuvia rukkiita puitiin, niin ne karjakot käärii siihen rukkiin olki suttiin sitten sen luonnon niittyheinätukon ja ne vie hyssytti siitä lehmää etteensä ja ne söi lehmät siitä vain. Rukkiin oli, että niinku heinätti poskeensa ajalle, niin ei ne kummempaa saanut kaivatakaan. Sitten oli semmoinen
riihiä kun puitiin, niin ruumenet pantiin talteen. Ruumenet haudottiin, pantiin semmoisiin saaviin ja kuumaa vettä sinne pantiin ja kansi päälle ja sinne suolaa, niin se oli herkkua lehmille, kun ne semmoinen hauteen ja hauen veen vielä. Joo, se oli, sitähän ne lehmät odotti oikein ja minä en tiedä, maitoakaan ne lypsi niillä. Koska ne viidittivät ja voita kirnusivat joka viikolle, niin karjatalot aivan melko hevoskuorma. Siinä se oli se elämä kerta silloin aikana, että ei sitä ollut kellään niitä isompia tuloja sen enempää. Maastaan ne eli vain ja kaikki tehtiin kotona, niin ei sitä kukaan kurkotellut niitä nykyajan kommeuksia mitään, eikä muotista puhunut kukaan sen kummemmasti, että sitä olisi muotin mukaan tarvinnut suunnitella. Joo. Joo, kyllä se on. Kyllä kai se on ollut semmoista. No ne entisajan ladot oli vähän niin kuin vähäisempiä kuin nykyisin. Niinhän ne olikin. Niinhän ne nyt olikin kyllä. Vähäisempiähän ne tavallaan häätyi ollakin. Sirpillä sitten kaikki viljat leikattiin, ei niitä saanut niittää viikatteella eikä koneella. Joo, sirppimiehiä ne oli, naiset niin kuin miehetkin, ja se kävi laatu. Paljonko sillä piti olla väkiä, että se hyvin kävi laatu? No kellä oli 3-4 henkiä sillä lailla, niin kyllä se kävi laatuun. Kun vain 3 ja 4 henkiä oli, ne oli niin tottuneita kaikki siihen sirppihommaan, niin sitähän kaatui monta sarkaa päivässä. Joo. Ja rukkiitakin, kun ne oikein tottuneet leikkasi jouttuin vaavaa ruvistakin, semmoisen suuren kouraan, niin kun ne kerralla kouralivat ja nostivat hirviä, nostanut ne lyhet kerralla. Niin sitoja oli sitten, joka sitoi sen heti ja jalkaaja oli jäljissä, niin se tuli järkiään pystyyn. Mikä se jalkaaja on? Se on semmoinen, joka panee ne lyhteet sitten pystyyn. Jalataan pystyyn ja pannaan hyvästi hattu päälle siihen kuivamaan. Montako lyhettä? 20 lyhettä ja 15 aina jalakkaan. Joo, semmoinen se oli malli. Siinä jalalla sitten olivat niin 2-3 viikkoa, kun ne hyvästi katettiin ja siitä ne ajettiin ja puittiin riiheen sitten. Rukkiit jalalle ja ohrat pantiin semmoisiin tuppusiin sitten ja nekin koottiin semmoisiin kykkäisiin sitten, kun ei keritty puida, kun myöhemmällä tuli satteita ja muita, niin niitä puittiin sitten syksykaudet aivan kekriin ja kekrin jälkeen. Joo. Nämäkin poikassa silloin niin tässä kun ei itsellä ollut kuin vähän puimista, niin kun piti olla tuonne rannelle, oli monena syksynä, niin vielä apu riihimiessä ja sitä piti tienata sitä omaa markkaa sitten siinä sivussa. Semmoistahan se on, että kun vähänkin on aikaa, niin sitä pitää tehdä muille siinä sivuun. Niin. Ja perunaotto sitten, se oli aina riihi-iltona aina täydellisesti niin kuin urakka kaikilla. Tämä piti aina lähteä aamuyöstä riihelle ja 3 aikana olla sitten talon töissä jo iltapäivä kiivaakin. Joo, semmoinen se oli malli. Saunata siinä ja pestä kaikki valmiiksi ja riihi lämmitä, panna niin kuin ainakin. Täyttää riihi huomiseksi valmiiksi. Joo, kyllä se on. Ja kyllä kai se on semmoista nykyajan hommaa ja nykyajan kansa ei tiedä semmoisesta mitään, joka ei ole nähnytkään, eikä mitään, jos sattumalta tuolla alla kuulee ja kyselee, niin nauruna ne pitää, kun niille esittelee, minkälaista se oli ennen vanhaa eläminen ja se leipähomma niin kuin maalaisan kansalla. Niin se ruukasi olla. Koittakaapa kertoa ja kuvata, kummonen oli se riihi rakennus päällä ja sisältä näin. Riihihän on tuommoinen, meillähän on tuossa yksi vielä mallina, joka on tuommoinen 4 metriä suunnilleen kanttiinsahan se on.
riihiä. Niitähän oli isompia ja pienempiä ja sitten siinä on noin puolivälissä riihtä on sitten ne parret, väliparret siinä ja väliparten päällä on sitten semmoinen 4 pistospuuta on aina, se pannaan niin kuin 3 osassa sitten se, kun se ajetaan sinne viljaan. 4 parsipuuta siinä on, niin aina pannaan seinän vierestä lähtien pannaan ensivarvi ja sitten keskivarvi ja taas ovivarvi, niin lyödään tyvet pystyyn siihen parrun päälle. Ja ne siinä sitten kuivaa sen yön ajan ja niin kuin vuorokaudenkin, jos vain ei ole vielä oikein kuivaa, lämmitetään ja kiuas on nurkassa, ne pannaan savulle heti siinä ja se lämpiää siinä ja yön ajat lämmitellään sitä ja tukitaan ovet ja siinä se vilja sitten valmistuu loppuun ja se tulee tamalla siinä niin kuin peitatuksi, kun se nokisen kaikki siinä puhistaa ja kulkee viljan läpi ja se sitten, kun se on kuiva ja lämmin, niin se sitten haisee vähän hyvältä ja sen tietää, että se sitten säilyy ja se on sitten hyvän makuinen se vilja. Se on eri hyvän makuinen kuin mitä kuivaamassa kuivataan nykymaailmassa koneella puijaa. Kyllä sen tuntee, että se on sitten eri lystävää ja joka muistaa sen, mitä riihivilja oli ennen ja mitä nyt on konevilja. Se on aivan iso väli sillä on. Jos meinaa niin kuin säilyttää sitä viljaa, niin sitä ei tarvitse peitata eikä myrkyttää mitään, niin se on kaikki, kun se savu peittää ja puistaa ja sitten läpi kuivaa. Se säilyy, vaikka se on 10 vuotta sitten, niin siemeneksi, kun vaan se hyvää on. Siitä se on aivan erinomainen malli se, että se riihi kuiva, niin se säilymiselle on niin varma. Täällä vanhoissa taloissa, täällähän oli 10 vuotta vanhoja joillakin, niin kun se oli riihikuivaa, niin eihän sillä ole mitään hätää. Joo. Kuka sen riihen lämmitti? Sitä lämmitti isännät talossa, vanhemmat ihmiset, jotka kerran oli, niin ne sen lämmitti. Jotka olivat? Joo, se on huolellista hommaa se riihen lämmitys. Tulee vaaralta ja sitten ettei liiaksi kuumenna ja pitää kiukaat niin kunnossa, että ne ei valskaa. Onihan siinä tulipalokin monastikin vaan. Että se on iso ja huolellinen hommahan, se on hyvillä puilla lämmittää se ja niinhän se on. Eikä liika paljon lämmittää, Niin, ei liika vähän sitten. Se veti, jos vain se tuoreempaa vilja oli ja lujaan riihen sattu panneen, niin sen piti antaa kuivata 2 yötä. Sai tehdä muita töitä siinä ja kuivata varmasti, että se oli sitten kuiva. No mistä sen näkee, että se on parhaillaan kuiva? Kyllä sen näkee, kun nykäisee sieltä keskiriihestä sutin vain nykäisee viljaa sieltä ja koittelee, että jos ei se vain rusaa ala ja lyö seinään niin kuin ruistakin, niin sitten pikkuisen kapistaa vain päähän, niin se varisee heti kaikki. Mutta kun vain ei ole kusitkia, niin eipä lähde. Ja se ei taitu se latvakaan. Se latvakin on niin kuiva, niin että se taittaa, niin se murenee, katkii. Joo, niin kyllä se, kun se kuivaa on riihi, niin kun ottaa lyhteenkin ja iskee seinään, niin kun se iskemällä pitää ruispujan, niin kyllä se sitten aivan menee, niin kuin suolat ne ropisee alas kaikki heti. Niin. Pitää olla hyvin tiivis lattia. Joo, tiiät, puulattiat oikein tiiät. Niin ne piti olla. Niinhän ne piti olla. Minkä aikaan sitä sitten lähdettiin puimaan? Minkä aikaan päivästä? No sitähän lähdettiin siinä suunnilleen 3 ja 4 aikana aamusella. Joo, se oli se riihenpuinti semmoista kappisella olua, että sitä piti joutua jo sauna lämpeneen siinä 10 mailla jo päivällä. Joo. Ei lystänyt kellään lähteä kovin myöhään riihelle. Se oli ikävä olla. Tämä piti mennä aamuhämärään aina. Ja joku ajan lampullakin halusivat, että valo oli oikein kiukalla, vaan se on epävarmaa semmoinen, että sattuu sille loukkaan sitä, niin hän tulee pian tulipalo vaan. Että paljon ne aivan hämärässä, niin kuin ruisriihtäkin iskivät aivan pimiän päässä ne möyket kuulu. Hupaasaa hommaa. Se on, että tervettä ihmistä se vaan tarvitsee ja kaipaa. Onhan tämä pölyä ja nokia.
Mitähän sitä on riihellä. Kertokaapa se puintityö oikein juurta jaksain, kuinka se käy. Kyllä se käy, kun se on käy vaan, että se on sekin sitä melko koneellista hommaa. Sehän nyt kun ruisriihinä pitää iskiä ensin, kun menee riihelle, niin se pudotetaan yksi pari alas kerrallaan, ovipari siitä ja ruvetaan iskeä se joka lyhde erikseen. 2 henkiä, kun ne iskee vastakkain siinä samaan nurkkaan. Ja sitten kun isketään vähän aikaa, niin sitten otetaan sitten haravalla ja luudalla laastaan ne tähkät, mitä katkeilee, niin enimmät tähkät pois ja siirretään ne erilleen ja sitten isketään niin kauan, että se on koko riihin iskettynä ja sitten puistetaan se iskurusa pannaan säkkiin erilleen, kun on isketty. Se on kaikkiaan parhaat jyvät ne. Ja sitten pannaan, että kun ne on isketty ne toiset, ne pannaan vielä laatteukselle, sitten lattiaan lavotaan, joka lyhde auotaan. Ja sitten se puijaa vartolla läpi vielä, se siinä lähtee tyvistä, kun on tyvisäkin päitä, jyviä. Niin se mennään puimalla läpi sitten sillä lailla ja puistellaan sitten joka lyhde erikseen ja pannaan oljet ulos ja sivotaan kuppuun. Semmoinen vaihe se, ja siitä tulee kyllä selvää sillä kohti, kun vaan on tottuneet henkilöt, niin kyllä se käy laatuun niin, että tämä ei sen kummempaa konekonstia tarvitse. Kyllä se on selvä ja hupasaa hommaa. Paljonko siellä on hyvä olla vähiä, että se hyvin luonaan tulee? No kyllä siinä 3 henkiä, kun on vain tavallisella riihellä, niin kyllä sillä pärjää ja joutuu 3, kun on aikaista henkiä vain. Vaan 2:llaan ennen paljon piti puida, vaan että 3, kun tavallisesti kun vain tuommoinen isolainen riihi, niin kuin meilläkin tuossa oli, niin lujia kun sitten piettiin, niin kyllä siellä 3 hengelle on työtä kovasti. Niin. Ja ohrilla varsinkin ohravuoro kun tuli sitten, niin ne on hirveän sitkeitä ne ohrat, kun ne pitää puimalla aivan tappaa. Pannaan vastakkaan viinet päät ja lavotaan laattialle. Vastakkaan 2 päät monta varvia siihen niin kuin mahtuu ja siihen sitten aivan ruveta puimaan, latvata ensin ne latvapäät niin kuin suinkin läpi menneitä laattia ja sitten kun on puitu ne latvat, niin sitten käännetään ne ja taas puidaan ja sitten ruvetaan puimaan yhteen varttaan 2 paria, että ne tällä lailla ristiin lätkii sitten siinä yhteen varttaan. Ne menee kaikki aivan pehkulle. Ja tulee aivan yhtä pehkua, sitä ei usko. Vaan se on kovaa hommaa, ne pitää olla jäntevät ukot, jotka ne piiskaa, niin vaan kyllä se on sitten puhasta ja kuiva riihi kun on, niin kaikki ne on aivan 1000 sämppinen. Semmoinen se on, että kyllä se työtä teettää, vaan kyllä se on ohrakin, kyllä se on korjaa, se on kun sitten vain hyvä jäljentekijä ja hyvä vuosi on ja se on painavaa ohranviljakin, vaan että se on ohra paljon, se oli työläämpää puida kuin ruisriihellä. Niin se oli ja kaura samoin. Joo, ja sittenhän nuo alkoi tulla, kun ne masiinit tuli sitten silloin jo aikana, minunkin aikana rusamasiinit, niin niillähän sen pian sitten puhisti taas sen viljan, kun rusat pois. Joo. Kyllä sitä paljon sen leivän eteen ihmisten piti silloin aikana tehdä aivan sitä ruumiillista työtä. Kyllä se on semmoista, että ei sitä nykyaikana niin paljon tee enää kukaan niin leivän päälle työtä ihmisvoimalla eikä tarvitse tehdä, kun silloin piti tehdä. Se leipä, se olikin pääruoka. Se oli parasta ruokaa silloinkin aikana. Kyllä se oli niin kuin juustoa tuo ohrainen rieska, kun alkoi noita oikeita myllyjäkin sitten tulla ja sai puistetuksi oikein kaunat pois ja muuta. Voi kauhia se roppa ja rieska, niin kyllä se oli roppa voi. Ennen sanottiin kaupunkilaisetkin
kun nois maalta sitä roppavoita ja riesa. Niin ne on aina ilvestyä. Ja silloin pula-aikanahan ne oppi täälläkin paljon sitä hakemaan, kun ne työkseen rupesi kulkemaan täällä mailla. Niille piti olla antaa voita ja maitoa ja leipää, mitä mikin tartti. Se oli kansalla semmoinen ruoattomuusaika, että eihän sitä semmoista aikaa nykymaailmassa enää toki tullenekaan, kun omassa maassa ei ollut silloin mitään tietenkään varusteita niin kuin nykymaailmassa on. Että sitä pula-aikana tulee se ruokapuoli niin ahtaalle, niin kuin se silloin yhden aikaa oli. Joo. No ne herneetkin vissiin riihessä puhuttiin. Kyllä ne pui tietenkin riihessä herneitäkin paikon. Kyllä ne pui riihessä, jolla oli enempi sitäkin. Ja kuivaamallahan ne yhdellä lailla tehtiin. Ja nythän ne koneita sitten, niitä on näitä koneita, kun rupesi olemaan. Niitä oli oikein herneseulat ja kaikki näitäkin puimakoneita. Niin, että ne saivat koneellakin sitten ne puijuksi vaan, että täällä päin niitä ei ole sitä herneenviljelystä ollut, minä en muista ainakaan, mutta kun Vehenää yhden aikaa ylimmäkseen yritti ihmiset viljelemään, vaan kaikilta se on hävennyt täällä. Se yritys kuitenkin aivan pois. Se on kaikkiaan epäedullisin kasvisen siinä sen hallan vuoksikin ja sitten kun on niin monta sitä nokitautivaaraa ja kaikkia, niin näkyy olevan. Että varmin näyttää olevan, että joka Vehenää tarvitsee, niin sen saa kaupasta puhtaan. Niin kai se näyttää olevan. Niinpä se näyttää olevan. Täällähän on sitä venäläistä siemenviljaa ollut, eikö olekin? Niin sitähän oli silloin hallakesänähän sitä taisi kulkea tanskalaista ja venäläistä. Sitä oli tanskalaista ohraakin. Sitä 2 tulkatta. Minäkin muistan meilläkin kerran sitä hääti ostaa silloin halla-aikana. Ja kun ei muuta siementä saanut kaupastakaan, niin oli sitten sitä ja se tuli sitten hyvä kesä silloin sattui tulla ja tietenkin se aiku niin saatiin tehdäkin silloin ja että näin syksykesällä kun se leikattiin ja puimaan ruottiin niin sitä monikin ihmetteli, että tuostakaan nyt ei ole mitään leivän hyvää, kun se on niin turhanpäiväisen näköistä se tanskalainen ohra, kun siinä on 2 sulkaa. 2 rakia vain sitä ohra saa siinä päässä. Vaan se on hirveän suuri se jyvä. Niin silloinkin syksynä tuli sitten hyvä vuosi ja se oli tuo konepuinti sitten. Meilläkin oli jo silloin kai tuo ensimmäinen puimayhtymä, niin sitä ruvettiin puimaan sitten. Niin sitähän alkoi kaikki ihmetellä, kun sitä tuli niin joutuin, että niin ei rukkiitakka ja ne aivan pärjäsi rukkiille se painokin. Ja ihmeteltiin, että mistä se jyvä löytyy koneeseen, kun se näyttää siinä päässä, että siinä ei ole paljon mitään. Ja siinä oli sitten vähän hyvää jyvää ja niin kuulia, niin kuin se oli niin kuin herne. Ja siitä, että hyvää leipäviljaa tuli myllyssä. Se oli aivan niin kuin nisu. Vain että se on siksi myöhäistä, kun se oli tanskalaista alkuperää, että niitä ei täällä menesty kuin hyvinä kesinä. Tämä ei ole täälläkään sitten ollut monellakaan enää. Pirkka-ohraa on täällä nyt enimmäkseen ja tammi-ohraa, joka on joutuisaa varmaan joutumaan, niin sitähän nuo ruvenneet kaikki viljelee sitten nyt. Ja hyvähän tuo on tavallaan toki pirkka, se on iso jyväinen ja jyväinen ohra kyllä. Joo. Niitä kun jalostetaan nykyään noita siemenviljaakin niin moneen malliin nykyään, että
aina uutta ja uutta keksitään ja saadaan. Mikä olisi joutuisampaa tälläkin puolella joutumaan. Sehän siinä niillä päämääränä onkin. Niin se on. Neuvokaapa minua, kun en tiedä tuota asiaa, että noin. Mistä sitä keväällä näkee, kun pelto on oraa? Että miten siinä kasvaa? Kauraa vai eli vehnää eli ohraa? Kun se on aivan... Niin, että se on vasta piikillä. Niin. No eikö ne ole seurannut sitä, mitä on mihin kylvetty? En jos mä ihan vierailla mailla kuljen. Niin. Eikö sitä näekään missään? Niin, ei sitä semmoisella näy, joka on vierailla mailla kuljen. Sehän on tuo orasan on vaaleampaa vähän värilleen ja kun pikkusen pitemmälle tulee, niin sieltä alkaa pensua toista semmoista juuresta niin kuin versu. Ja kaura on vähän erimallinen, kaura kasvaa pitemmälle oraalle ennen kuin se alkaa versua, niin se kasvaa, kun se on pitempää oljelleenkin justiin, niin kaura on eri mallinen sitten siinä noustessaankin, niin se vasta versoo sitten, kun se on tuuman 2-3 pittuelle päässyt maan pinnalle. Joo, ja se on vähän eri värinenkin. Vaan että kyllä se huomaa siinä, että ohrankin, että se heti alkaa versua sieltä sitten sitä juuri versua, niin kuin pensua, kun mieluinen maa on. Niin se alkaa pensasta kasvaa sitten ja lehtevämpää on sitten se ohran helme. Pienestä pitäenkin. Joo. No entäpä sitten tämä nisu? No vehnä on taas aivan erilaista. Se on semmoista eri kasvullisuutta sillä on, niin se on kovempaa. Se ei näytä mitään helvettää ennen kuin sitten pidempänä. Se kasvaa aivan niin yhtä suoraa vartta jonkun aikaa. Niin. Joo, se on semmoinen kovempi ologisen mallinen kasvi se vehnä. Sitten se vasta rupeaa versomaan enempi, kun se pääsee pidemmälle. Niin se on hullua, että se on, kun seuraa niitä, niin ne on kaikki vilja vähän eri malliin kehittyy siinä mullassa ja rajassa ja minkin aika on siinä, että se on niin paljon siinäkin, miten se on syvälle tullutkin maahankin siinä, niin melkein tuo pannaan tavallisesti noille isoin traktorikarhin allekin ja moni kertaa rullataan aivan säästämättä, niin se siellä kyllä säilyy sitten, jos kuivakin aika on, niin päällimmäinen jää osaksi jälkiinpäin itämisessä, mutta joka syömälle siinä sorttuu, niin se on kosteaa maata siellä ja maa kun lämpenee, se siellä nousee paljon pidemmin päälle. Joutuu sitten päälle ja sitten kun toiset rupeaa verhoon siinä ja versua ja yökaste kastelee sitten pinnalta pintajyviä, niin ne versoo sitten jäljempää ja rupeaa kasvamaan. Se on niin saman luonnon hoikku, että se tuo yökaste ja muu, se muuttaa sitten heti. Se ottaa viljaa ja se ottaa kaikkeen sen kasteen helmen ja nokan siinä, no siitä saa sen kosteuden, jos ei vain kerran satteitakaan ole. Niin se näkyy olevan. Joo. Luontohan se on semmoinen oikullinen, kun sitä seurailee vain, niin. Missä saakka teiltä täältä myllyssä käytiin? No silloin aikana käytiin niin kaukana kuin Revonlahdella ja Pyhäjoella. Kun ei ollut myllyjä niin likipiirissä kunnollisia, niin ei missään. Revonlahdellekin minunkin piti aivan silloin mies ollessa jo niin lähti ja se oli useinkin puolen viikon reissu. Hirviästi joka maailman suunnalta ihmisiä ja ainoa myllyjä. Kovat pakaset ja kaikki kärhään tulee, no senhän tietää, että siellä tulee kummat olot, sinnehän tahtoi paleltua miehet ja hevoset. Pyhäjoelle lähdettiin samoin. Siellä oli parhaat myllyt silloin aikana, niin siellä käytiin, no siellä oli melkein puolen viikon reissu. Maanteetkin kulki ja vankan kuorman kanssa, tuosta vielä mutkaisia vanhoja maanteita. Se oli kanssa juhlareisu, mutta se oli lähettävä kerran, kun jauhopakko tuli, niin siinä ei auttanut muu kuin lähtiä. Ne oli kanssa ne myllymatkat, ne oli sitten, ne koitteli vähän maalaisia ja hevosia.
monasti sitä oli aivan uuvuksissa, kun tuli puolen viikon reissulta, kun tuli pyhätointa ja kylmät talvet ja pyry-ilmat ja muut sattui vielä. Että kyllä se oli semmoinen muistoreisu vain. Ei sitä ollut muuta konkia kuin lähtiä sitä sai. Joo. Olihan siellä sitä lystiäkin. Kuulija näki ihmisiä ja No se kai siinä nyt oli sitä, kun laumottaja oli miehiä, niin siellä oli monenlaista seppää ja suutaria ja monenlaista valehtelijaa. niin ne myllärit kans vissiin maailman varrella paljon kuuluvat. Kyllä ne varmasti myllärit kanssa. Ja nekin tahtoi olla niin puolueellisia sitten, niin että kun ne tahtovat niin vuoroja vaihtaa, tahtovat väärällä vuorolla aina semmoisilta pitkämatkaisilta, jotka oli vain vähän niin kuin tuttia, jolla vain oli niin kuin kaulan kastetta ja lämmitettä myllärillekin antaa, niin tämä teki vuoroa paljon. Se oli väärä kiire, siitä aina tahtoi monella tulla riitaa siitä. Mylläri on mylläri ja se on isäntä, jolla on kone, niin se on selvä. Minkälainen se myllärin palkka oli? Kuinka se oli järjestetty? Mä en tiedä, miten lienee minkin palakka ollut mylläreillä, kun ne oli semmoisia itse isäntiä ja niillä oli vain auttajana sitten, että minkälainen lie ollut, vaan että se oli vain hehtopalakka sitten, joka hehtotaksalla sitä käytettiin, niin joka viljaa käytti. Joo, se oli kai siinä 5-60 penniä, mitä hän lie ollut hehto silloin aikana. Joo. Että rahassa se maksettiin? Joo, rahaa se maksaa piti. Eipä ilman. Rahalla. Se, kyllä ne oli kanssa juhla-aikoja, ne myllyreisut ennen vanhaa. Voi hyvänen aika. Kyllä sitä monta yötä minäkin valvoin silloin aikana. Kerrankin näitä on jäänyt tuonne Sippalaan pienkin, kun mentiin myllylle sinnekin. Ja oli syksyllä routakeli. Lähettiin. Ja sitten tuli, siellä oli mylly täynnä taas miehiä ja hevosia. Ja sitten tuli, kun siellä 3 päivää piti olla. Tuli silloin eilisyönä sitten, kun lähti jo tänne niin jumalaton myrsky ja vuorokauden tuli lunta taivaan täydeltä. Ja ei tahtonut tiedä, tienpaikoilla lähdettiin suoraan tuosta sitten Sydänmaalta tulleen hevosilla tänne Mattilaan perälle päin. Niin meitä oli 3-4 porukassa täältäkin päin ja kaikilla vahvat kuormat sitten, niin aivan tahtoi uupua hevosetkin viimeisin, kun aina piti panna vuorottaa eelle uutta, joka jäljissä tuli, sillä oli vähän helpompia vuorottaa eelle, että jaksoi aukaista umpia. Se oli niin hirveästi, tuli lunta mehtätiellekin niin, että reenkeula ylipohtui lumi vain siinä, niin viti ja pyrryytti ja tuuli. Ja sekin oli vähän muistoreisu iäksi. Kyllä minä senkin muistan ikään, että siellä oli vilu hevosilla, jos miehilläkin. Kyllä se oli sitten rangaistusreisu. Vaan niin sitten kaikista ihmiset selveni, kun aikansa aina virkaili. Niin semmoista se on ollut. No vietiinkö sinne hevoselle heinät muassa vai saatiinko sieltä jo? Hevoselle pantiin heiniä, mitä iljettiin, niin myllykuormaan alle hevoselle, mutta kun puolikin viikkoa pitää olla, nehän siellä sotkea ja kerkiä kaikkia kunnolla syydäkään, niin nehän tahtoo loppua keskitä. Monasti ostaa piti talloista lisää. Semmoista se oli. Semmoista huushollia se on. Revonlahdellekin kerran mentiin täältä, no silloin tuli kauhia uppoja tuolta Sydänmaalta, kuljettiin murron kautta tuolta ja mulla oli varsahevonenkin silloin sattui olleen, jolla lähdin myllylle ja jääkeli oli mennessä ja tullena tuli taas semmoinen uppo, että piti heittää tuonne murtoon puolikuormaa suupunut varsa, että olisi päässyt kotia ollenkaan. Ja se oli sekin reisua. Niin kauhia uppo tuolla Nevolla, tuolla Revonlahdelta tuosta joku 10 kilometriä aivan suoraan kulki Taavitietti.
niin se kesti vähän tulla heikolla hevosella. On niitä. Onhan niitä monenlaisia muistoja tahtonut jäädä aina. Minkälainen onni teillä hevosten kanssa on ollut? Hevosten kanssa mulla on ollutkin melko hyvä onni. Mulla on ollutkaan hevossurmaa muuta kuin yksi hyvä palvelijan mieluinen hevonen, mikä oli tässä 5 vuotta jälkeenpäin, niin itsekseen kuolla kupsahti viimein. Mikä tauti se hänelle, sydäntauti vai mikä hänelle lie tullut, niin mutta kun aisain päälle vain lysähti ja siihen kuoli. Joo. Mutta ei ole loukkaantunut pahasti? Ei mikään loukkaanut, muuta kuin sievälle tielle vain pikkukuorman kanssa nutkahti nokalle ja se enempää ei elämänmerkkiä ollut yhtä ja se oli niin mieluinen lihava ruunan pätkylä niin kuin sika ja minä en olisi hävittänyt millään sitä, olisi pitänyt vielä hevossa, vaan se niin äkkiä loppui ja sitten miten en ole laittanut hevosta ja vastustahan sitä nykyaikana onkin, siis on iso vastus hevosestakin, vaikka konehommakin on. Niin ruokkia se säännöllisesti ja aina tämä pikkuajuakin hevosellakin on itse kunakin aikana, mutta kerran kun sitä oppii ilmakin ollen näkyyhän pärjäävän. Joo. Alkaa olla harvinaisuus koko hevosessa. Niinhän se on. Niitä ei monessakaan kyläkunnassa enää näytä oleva eikä kuuluta ole. Siellä Merijärven puolella niitä on niillä mutukulaillakin se Oskari Vonnikas. Sen Matin veli nytkin kävi tänä kesänä täällä sanoi, että heillä on hyvä hevonen nytkin vielä joku. Vanha hevosporvari oikein kauppamies, niin hän kävi täällä porisemassa nytkin tänä kesänä. No oletteko itse markkinoilla käynyt? No minä jonkun kerran aina käynyt markkinoillakin. Jonkun kerran Oulussakin käytiin markkinoilla ja no eipä sitä eteenpäin ole tullut niin kuin hevosta vasten käydyksi. Silloinkin oli niin huono tuuri Oulussa, oli niin mitättömät markkinat, että me ei suonneet, me tuon muutaman rannin kanssa tuolla ostettiin yhteinen sitten oikein vankka tamman pätkylä, kun meillä oli itsellä kuitenkin omituiset hevoset yhdet, mutta niin varahevoseksi otettiin niin kuin parihevoseksi 3. Ja sillä me pärjättiin monta vuotta sillä vuoron päältä vuoroviikkoon ajettiin, mitä oli töitä kummallakin. Parihevosen töitä kesällä ja talvella, niin pidettiin monta vuotta. Niin sehän se pelasti paljon tämä vaan, että onkin oli niin hirveitä hinnassa hevosta, nuorempia mukavia hevosia ja omituisia satuttu löytää, vaikka meinattiin, että ostetaan omituiset 2. Me sanottiin, että ostetaan yhteinen kerran ja sillä lailla sitä veivattiin vain yhteisellä hevosella monta vuotta. No hyvä sopu oli sitten. Joo, niinhän se on. Niinhän se on. Joo. No siellä tapasi niitä huijareitakin vissiin. Voi, niitä onkin. Niitä onkin markkinoilla, että niitä ei äkkinäisestä niitä ei ole kyllä ostaa, eikä. Mullakin oli Liverin isäntä mua vanha hevosmies parina kerrankin siellä Oulussa vai. Se oli semmoinen huijari, kun se oli, että meni mies sakkiin, niin se turrasi aivan ikana päissään. Aivan ikana päissään, niin se sanoi mulle, että otti sen lompsansa povesta ja sanoi, että taas nää tuo rahaa lompsa häneltä, että sattuu niin häneltä viemät tuo. Ja se siellä purpatti niiden kauppaansa kanssa ja se vaiho ja mitä hälitti, kun niitä kunteja aina semmoisilla on niin paljon, että niistä ei saa selvääkään. Niin sillä lailla säästytti, että monasti siltä veivät rahat, ei suinkaan se päätynyt tiedä mihin katuaa, mihin omaisuus. Kun turraa siellä miessakissa ja siellä on mustalaista ja siellä on vaikka mitään, niin eihän siellä kukaan omaisuutta osaa varoa
menee aukomaan semmoisessa paikassa, että väärä silmä katsoo, että tuollapa olisi rahaa, niin silloin siinä lähetty. Eikö ne lääkinnytkin niitä huonoja hevosia jollakin? Joo, nehän lääkitti niitä, niin niistähän tuli niin vihaisista niin lakioita ja aikansa niin, että sitten kun ne heräsi siitä ja selvisi, niin nehän oli pevot aivan kauheita elukoita, potkivat ja purivat kuin pevot. Niinhän ne oli tehneet. Siltihän niitä äkkinä ne semmoilta outoilta, niin arvaan mennä hakemaankaan, koetteleenkaan, osteleenkaan. Siinä se onkin temppu justiin, tekeekö sillä mitään. Tiedättekö millä ne lääkitti niitä? Minä en sitä tiennyt yhtään, millä ne lääkitti sitä. Niitä kyllä silloin aikanaan, vaan mullakin oli yksinä yhden tuolta Raahen markkinoilta yhden toin tuolta Rahunen, kun oli täällä Raahessa silloin hevoshuijaria, niin minäkin toin sieltä yhden, kun minä meinasin nuoren hevosen yhden rouvin laittaa ja se sanoi, että se toi jostakin kannuksesta, vaan mistä se toi kaukkaa markkinoilta, niitä oli junan lasti ja mullekin antoi sitten oikein komia sieväpunainen hevonen ja joutuisaan kulkunen riskihevonen, niin sanoi, että otappa tuo ja hän luulee, että siinä olisi, kun se on niin nuori, oliko ne 4 vuoden vasta, siinä olisi kotitalon hevonen, jos nämä vaan meinaa tarvita työhevosta ja otappa tuo varsi ja viepä kotiin. Minä sanoin, että samahan tuo, mutta niin jos sillä vaan hevosen ilveitä on, niin huomenna minä tuon sen takaisin. No me tulimme sitten iltapäivällä lähimmellä tänne kotiin ja sitten niin minä lähdin tuonne, mulla oli puita tuolla niityn laajassa tuolla Linnalanperän kohdalla, niin rankoja siellä minä lähdin silloin iltapäivällä vielä rangolla ja ruuvaan sitä nuorta suurta hevosta, niin minä panin pikkusen kuormaa, siinä oli vähän umpiakin, niin pikkusen kuormaa sille, niin ei ne lähtenyt mihinkään. Ei sille kelevannut rekipujen kanssa yhtään. Minä sanoin, että niin, siinäpä se taisi ollakin, että se onkin vain ookaushevonen, ei se mikään työhevonen. Kauhean suuri ja komia ja kulkeva hevonen. Ei mitään, se ei ruvennut vetämään mitään. Joo. Markkinat oli parhaalla, minä aamulla sitten panin aisoja ja ajon Rahuselle tamaan. Sanoin, että tämä on kiitoksen heistä hevonen, että kyllä tämän saat antaa eri miehille. Minä sanoin sille 20 lailla sanoa. Se sanoi, että kesti sinne kamariinsa sitten ja sanoi, että älä puhu kellekään mitään, kyllä näitä maailmaan mahtuu. Joo, se oli vanha ukko, niin sitten sillä oli toisia hevosia, sitten sillä oli siellä Pekkatorilla ja muutamassa talossa semmoinen pikkuinen oikein sievä ruunanpätkylä, sekin oli punainen, mutta pientä sorttia, 300 pienempi kuin se, jota minä käytin, niin minä sanoin, että miksi sinä tuota tarjonnut mulle, niin sanoi, että ei hän tiennyt sitä tarjota, että hän tarjot sulle isompaa, kun iso on aina hyvä, sanoi Kalajoki. Minä sanoin, että annappa tuo pienempi hevonen malliksi, minä lähden taas ruuvaamaan tuota ja mä sanoin, että vie vain. Ja sillä oltiin ajossa siellä ja sillä oli ruuvareita ja muita ja minä otin sitten ukolta sen pikkutuunan siinä ja lähimmä silloin illalla sitten taas kokkeille. Mulla oli tuossa paperipuita tuossa pellolla ja sitten tuossa kataikossa, niin lähti pojat ruuvaan. Minä sanoin, että menkääpä ruuvaan. Tekeekö tuollakaan mitään, kun tuommoinen märri, niin kuin makkara, lihava ja pikkuinen märri. Että tuoko tuokaan mitään, vaan tuleeko taas tyhjillä rekkeillä sekin. Ne oli panna pätkät se 2 pantturit täyteen paperipuita 6 tuossa. Ja siinä oli kataikkoa ja vastamaata tuossa. Niin kun se tuli, että meistä paukkuu, niin ruuna vain paino tulleen, niin sanoi, että siellä oli vetokykyä, vaikka ei ole näe eläin puolen kokoinen kuin mitä ensimmäinen.
Sitä ihmeteltiin. Joo, ja sehän se sitten jäi ja taas sitten Raaheen päivällä se Kallisaari sitä piti vain. Että hyvästä on hyvä on hyvä määrtikin, että hän luulee, että siinä se oli kyllä semmoinen hevonen, että niitä harvoin saakkaille vetokohtille. Se oli pieni, mutta se oli suuri hevonen. Mä olin täällä tämä kengitysseppä kerran täällä oli talousherran kurssit tuossa. Minä ajoin sinne kengityskursseille sillä sitten, niin se oli hevosmies, niin se sanoi, että mistäs tämä pieni suuri hevonen, että kun on niin pahan näköinen kuin kaukaa kahtoo, mutta tuppa kahtoo lähempään, niin että pevolla kun on rintapääkin niin kauhean paksu ja niin kuin makkara ja takkaa niin paksu, että on, että se on sauvalainen ruuna, että niitä ei tämmöisiä monasti näekään, että siinä on niin painava hevonen, sanoi se tuntija, että niitä ei arvaakaan, kuinka paljon siinä on kilopainoa. Ja sillä oli kyllä semmoinen vetomalli, että sitä ei ole hevosella ikään ollut. Silti tuo oli niin lyhyikäinen ollut, kun se semmoinen halavaksi, niin sitten saa nyt aivan vanhana tuoda aivan kotikankaalla. Niin se on. Oletteko varsasta saakka kasvattanut? Olen minä kasvattanut 2 varrastakin. Vaan toisesta ei tullut hevosta, tammavarsa oli toinen, siitä tuli hullu ja toinen oli sitten semmoinen orivarra kyllä, vaan sekin oli niin heikko, että sekään ei sopinut oikein työhevoseksi, niin senkin minä vaihdon vanhempaan. Yhden tammavarsan minä hyvän varsan kasvatin, ostin sukulaiselta sen varsan. Vaan sillä oli niin hullu se emäkin ja sitten siitä tuli itsestään vielä niin hullu samoin, että sille ei saattanut tehdä. Minä opetin sen kyllä pari hevosta, se meni kyllä toisen kanssa, kun köytti sen pariksi, mutta niin yksinään ajaa, niin ei kun ne ei vain ollut juoksevilla suittilla, se oli niin kova suinenkin, niin se ei pysynyt käsissä, eikä se pysynyt peltosaralla, ei setosaralla, ei millään, se meni niin kuin hullu. Se oli hullu hevosen alku, se oli kyllä. Kuinka vanha se varsa saa olla vain ihan vapaana ennen kuin sitä? No eihän sen tarvitse olla kuin 2 vuodelle suunnilleen, niin sillä saa alkaa ajella aivan huoleti, pikkuajua ja liikettä. Pikkuliikettä pitää, niin aivan niin kuin miestä vettää ja sillä lailla kehittää, opettaa kääntelee ja ohjailla, niin silloinhan niitä tulee taipus ja hyvää hoitaa ja käsitellä. Tosiaan pelkää ensin ihan valjaitakin. Ja... Niinhän se tekee, se pitää kaikki totuttaa. Ne on jokko niin arkoja sille valjaille ja valjastukselle ja kaikille ne on niin arkoja ja rauhattomia. Kyllä kun se kesuttuu niin ja hyvällä neuvoo, niin kyllä se kehittyy hevonen siitä äkkiä, vaikka niitä se pitää tietää se hevosen luonto. Se on toisilla niin hullu kiireinen se luonto sitten niin, että sitä ei tykytä mikään, jos se vain sitä menee väärällä vuorolla komentaa. Silloin siitä tulee äksy ja paha. Semmoisiahan ne on. Se hevonen niin ranttu luontoinen ja viisas elukka. Onko? On. Kyllä se on niin viisas elukka. Ei sitä tarvitse, kunhan se miehen vain suopuu, niin se tuokin kaupalla oli tuo Ruunanpäki, se oli tuolla käkki tuolla laitumella. Minä vain huutelin illalla sitä talliin, se tuli niin kuin lehmän kanssa tuossa. Jäi tuonne työskentelee, niin huutin vain poikaa kotiin, niin se hirnahti ja silloin se lähti laukkaan, niin että maa pölisi vain. Että nyt häntä tarvitaan. Ja tuolla mätä pötkötteli lehmikarjassa ja lehmät nuoli sitä aina hoitivat ja se oli vähän hyvä lehmän kanssa. Ja se oli mukava mulli oikein. No se käy aivan noin kumppaniksi miehellä pitkin taipaleessa. Se on, kyllä se on mukainen, kun vain on viisas hyvä hevonen. On se kyllä aivan miehen kumppani se. Oholta se tuntuu, kun vain hevonen
hevosesta luopui ja sen kanssa tottunut, kun niitä yhden aikaa, kun oli varsa 3 mullakin, niitä oli 3kin tuolla tallissa hoidettua. Tuntuu se niin, että sitä ensi aikoina niin tahtoi mennä tyhjää talliin, kun ei enää hevosta ollut ollenkaan. Ne on niin kuin totuttu tapa, että mihin tämä ihminen tottuu, niin sitä kaipaa. Niin, kyllä minäkin semmoista olen kuullut, että se on niin kuin kotiansa osaa tulla. Joo, kyllä se osaa tulla. Meillä tuossa oli kotikasva Ruuna yksi. Pojat kulki tuossa kansakoulua tuossa Korkeaan piti viedä maitopenikkä sitten aina aamusilla ja pojat meni kouluun sitten ja niin pantiin se maitopenikkä, ne veivät sillä Ruunalla sen maitopenikän sitten tuon Korkeaan lavalle, kun tästä ei vielä kulkenut silloin maitoautokaan, niin meillä oli sitten mettäkoira, viisas koira semmoinen, niin se aina oli hevosen muassa. Pojat pani sitten Ruunan tulleen kotiin omia aikojaan tänne ja koira lähti, niin se istua törötti reisavaa ja Ruuna toi kotiin ja koira ja reserati ilman miehettä. Tämä nauravat kerrankin oli muuan tullut tuossa Kankaalla vastaankin. Tuo Ruuna oli pallailemaan jokeen, koira oli istua töröttänyt ja hevonen oli syrjännyt vaan niin kuin ainakin. Pääsi toinen menneen. Niin. Että kyllä se on hevonen viisas, se on. Tottuu kaikkeen. On se hevonen, kyllä se on. Huolen niin kuin koirakin, kiisaita elukoita ne on nekin, niin kuin kaikki muutkin luontokappaleet. No oletteko metsästellyt, kun teillä koirakin oli vai? Oo, minä metsästellytkin. Siellähän sitä piti mennä näin se syksyaika ja useinkin keväälläkin ammuttiin laulumettoja. Siellähän sitä piti kulkea mettillä vähän ilman. Se oli aivan niin kuin tauti sekin silloin aikana, kun silloin oli riistaa eri lailla kuin nyt. Ja laulumettojen pyynti oli kiellettyä pyyntiä. Ei se silloin ollut niin kiellettyä ennen vanhaa. Ne täällä kului läämältään mailla ja herrolle veivät keväisin kaupunkiinkin, jolla oli voitingitkin, niin olihan se tietenkin tavallaan lakia oli, ettei saanut ampua. Mutta eipä kukaan perään katsonut. Kukaan kun ei perään kahtonut eikä ollut vahtia niin kuin nykymaailmana. Nehän ampui niitä aivan myötään. Niin. Ei siitä ollut vaan nykyään, kun ei tuota riistaakaan mitään. Nytkin rutto syö tappaa jänekseksi niiltä, joilla on jäneskoira. Ja niitä ei ole enää montakaan koko. Minä olen vuosikausiin käynyt enää mettäsäkään, kun ei sillä mitään tunnu ole. Ei sieltä hyödy mitään. Kyllä se on mennyt siitä mettäriistasta ennen vanhaan. Jos milloin lähti, niin kantamuksiahan niitä sai. Silloinkin oli, muuankin syksy oli semmoinen, marraskuun kekrin jälkeen oli hirviät myrskyt ja oli sulamaa. Kerrankin minä lähdin tuohon lähelle käymään vain metsässä. Mulla ei ollut kai kymmenkunta laahinkia, mitä minä otin mukaan silloinkin. Ja myöhään lähenkin paremmin kai silloinkin. Niin minä 7 aamua aivan mitä laahingeita oli ja minä jos enempää jaksanut kantaa. Tuli valakioita jänerit aivan ne kuuhotti, mitä milloinkin kuuhotti aukiolla paikalla ja pikkupensaara ja mitä milloinkin. Niin se oli aivan mitä vain valakia pilikka oli, se oli jänes. Niin se oli ennen vanhaa. Se onkin turkia aikaa jäniksiä. Joo, niinhän se on. Niin se on. Kyllä sitä oli riistaa ennen vanhaa. Samoin tuolla riekolla. Onko täällä niitä riekkoja? Hyvin vähän. Niitä on kanssa hyvin vähän. Onko ennen ollut? Ennenhän niitä oli aivan laumottain niitäkin. Oli niitä ennen vanhaa vain. Että ei niitä nyt montakaan niitäkään näitä ole. Se on kumma, että se on sekin niin hävennyt, että ei niitä ole. Teerilintuja parraatin näkee aina mitä lentää, että niitä on parraatin vielä säilynyt. Mitenhän lienee, että nythän ne sanoo ainakin lehtitietoon mukaan, että vesilintu on siennyt
tänä vuonna hyvästi, mitä että lienee, niin kohtaan niiden aikakin alkaa kai tietenkin. Niin eikö se ole ihan muutaman päivän päästä? Kyllä 15 päivä milloin se alkaa. Nythän se tätä kuitenkaan niillä No, ensi viikolla. alkaa porottaa niitäkin. Sehän on selvä. No, oletteko kettuja? En ole kettuja pyytänyt milloinkaan. Ei ole Hirviä? Ei ole hirviäkään tullut pyydettyä, ei. Ei muuta kuin mitä on sattumalta aina nähnyt joskus. Niin kun minä yhden kerran päähän hattanut haulikolla, kun oli tulla kopiksi silmille tuolla mehtässä vuonna iltana, kun oli tuossa linnunpoikuu tuolla lähellä. Ja minä näin illan hämärää, että lähdin siitä ampuun. Mulla oli hyvä koira. Koira haisteli siinä linnunpoikuun jälkeen, niin sieltä kuului semmoinen kapina sieltä pajukosta, se semmoinen pajukko auki siinä, niin semmoinen kapina alkoi kuulua sieltä vaan. Mä arvasin, että siinä on joku, kun koiran vilahti siinä, ja oli hirveästi harja pystyllä sitten, että siinä on vähän joku veres elukka siinä, kun koira ilmaisee heti, että siinä on muita kuin lintuja, niin se kapisi ja kapisi, kun se oli sarvipää sitten, se tuleskeli mua vastaan siinä hämärästä. Minä kahhaatin haulikolla vasten naamaa, mutta siinä alkoi sujua sitten pajukko, kun se pomppasi takaisin ja lähti sen tieti tai ei se enempää kuurveilla näkyy. Minä nauroin, että kyllä se vissiin säikähti, kun se rukkaa se yhtä kuin suolakouraa olisi hirven päähän haulit. Lintuharen niin mitään vaikuttanut semmoinen vaan, että säikäys vaan. Niin jollei silmiinkään. Ei. Ei kai se nyt tietenkään silmiinkään mahtanut paljon hiippua. On niitä ennen vanhaa, vaan täällä ei ole paljon. Kulkee niitä joskus tuosta taka-alueella läpi kuulemma nyt joka vuosi hirveäkin vain, että ei ne täällä niitä taussaa näillä seuruveetkin, niin tuota ne muualta niitä enempi näkyy eteenpäin saavan. Niin. Ennen vanhaahan noita ei niitäkään ollut, mitä minä muistan nuorempana, niin ei tiennytkään mitään kukaan hirveästikään. Nykyvuosikymmenen eläviä ne on nekin. Tekevät jo vähän vahinkoa tuolla pellolla. Niin ne sanoo, että ne laumottain polkee viljoja ja vahinkoa tekee samalla tietenkin. Kyllä se on iso ja komia elukka, kyllä se on semmoinen. On se niin komia elukka, on minä nähnyt sen auki jollakin ensi vuosina. Tuosta meni kerran vuonna aamuna meidän vainion poikki, niin kyllä se oli sitten niin komia elukka, niin että minä ajattelin, kun minä nousin ylös tuota kahton ikkunasta tuonne, että mikä tuon tallioven on aakaissut, kun on niin kuin hevonen tuolla pellolla meneskelee ja seisoi ja kahtoi tuossa luomatiellä sitten niin omia olojaan ja että näin päästä sitten, että tämähän onkin oikea mettän kuningas. Meneskeli omia aikojaan vaan ja oli tuossa olevana korkeat pystöaijat ja riukuaijat semmoinen. Ei yhtään ne pidättänyt, se vaan harppo menemään. Se on semmoinen elä, että sitä aikaa ei pidä aijat eikä mikään. Se on kumma, että se tihiinsä metsässä pärjää niiden karvien kanssa. Se on sitten kumma. Kyllä se semmoista kalinaa pitää ainakin tihiässä metsässä. Mutta ettei lyö poikki niitä. Niin, no ei kai sä taida katkaista niitä, mutta kyllä ne on hankala. Se luisi olevan ainakin. No ne sanoo, että se panee sen päälle tuolla töllölle ja se niskan päälle panee ne sarvelle, kun se laukkaa. Että ne siinä on niinku turvana, että ne tietenkin ne vastaa, ne häppääsee. Se voi olla se konsti sillä, kun sillä vain niinku pako tulee, vaan että kyllä ne on semmoinen häkkyrä, että kyllä sillä on hankala ainakin lehtimestä aikana tihiä paikoissa mennä. Kyllä se on. Ja painavakin varmaan. Niin, no painavaa varmastihan se on, kun ne on vanhat sarvet, nehän on aivan, luulisi olevan nostannaiset paha raskaakin, niin se luulisi. On se komia elukka. Se on näin syksyisin, kun se on hyvällä karvalla kesäjäljiltä, niin kyllä se on ryökkäle komian näköinen elukka karvalleen. On. Joo.